Tervehdys munkin puolesta, kansanterveyspäivien kuulijat. Hienoa päästä tänään kertomaan tästä aiheesta, eli mini-interventiosta ja sen edistämisestä sosiaali- ja terveydenhuollossa. Käytännössähän tämä nyt on, kun Pia äsken tuossa vilautti sitä kolmiota, niin nyt me ollaan siellä kolmion kärjessä oikeastaan tämän asian kanssa. Eli siitä näkökulmasta nyt kannattaa tätä asiaa myöskin sitten kuunnella. No niin, eli tässä on nyt mun esitykseni teemat lyhyesti. Eli ensin tähän alkuun lyhyt pikakertaus, että mistä me oikein puhutaan, kun me puhutaan alkoholiongelmakäytöstä ja mini-interventiosta ylipäätään. Sitten mä hiukan lähden siihen, että minkä takia, miksi mini-interventio kannattaa ja millaisia mahdollisuuksia siihen mini-interventioon on eri palveluissa. Ja otan pari esimerkkiä tällaista vähän tuoreempaa näkökulmaa tähän traumapäivystyksen ja aikuissosiaalityön, joita hiukan muutaman esimerkin kautta hahmottelen. Ja sitten loppuun vielä pieni tukipaketti ammattilaisille. Eli ensin sitä pikakiertausta. Eli ongelmakäyttö on käytännössä juomista, johon liittyy haitta tai huomattava haittariski. Ja tämä ongelmakäyttö voidaan jakaa kolmeen eri muotoon tai tyyppiin, joista ensimmäinen on tämä riskikäyttö, joka käytännössä on sellaista käyttöä, joka ylittää ne riskirajat tai riskitasot, mutta joihin ei vielä liity merkittäviä haittoja tai myöskään alkoholiriippuvuutta. Sitten me siirrytään eteenpäin haitalliseen käyttöön, jossa käytännössä on jo selvästi tunnistettavia ja määriteltävissä olevia fyysisiä ja psyykkisiä haittoja, mutta ei kuitenkaan vielä sitä riippuvuutta. Eli käytännössä, kun tätä määrittelyä tehdään, niin määrän sijaan on tässä haitallisen käytön kohdalla oikeastaan niissä haitoissa ja siinä, että jatkuuko se juominen niistä haitoista huolimatta. Eli niitä haittoja nyt voi olla tilannekohtaisia, mutta myös pitkäaikaishaittoja. Ja näiden rinnalla sitten kulkee nämä sosiaaliset haitat, eli käytännössä tekijöitä, mitä tuossa jo tulikin ilmi, esimerkiksi ihmissuhdeongelmia, työelämän ongelmia, työttömyyttä, syrjäytymistä. Ne kaikki liittyy tähän asiaan. Ja myöskin on todettu tosiaan, että tämä alkoholia liikaa käyttävien kuoleman riski on kolminkertainen, joka myöskin voidaan nähdä tässä kokonaisuudessa. Mutta silloin yleensä ajatellaan, että niin kauan kuin tämä kulutus on niin kuin tämän riskikäytön ja haitallisen käytön puolella, niin sitä käyttöä pystyy kohtalaisen helposti mini-intervention kautta tai läheisten tuen kautta vähentämään. Sitten kun me siirrytään tänne alkoholiriippuvuuden puolelle, niin silloin se käytön vähentäminen ei olekaan niin helppoa. Me puhutaan oireyhtymästä ja Suomessa tällaisia nyt sitten esimerkiksi miehistä on noin 7%, naisista noin 2%. No kuinka paljon meillä on sitten riskikäyttäjiä? Tässä on nyt aikuisväestön tai alueellinen terveys- ja hyvinvointitutkimus, ATH-tietoja, eli käytännössä kyselytutkimuksella saatuja tietoja siitä, että mitä se yleisyys on. Alkoholia liikaa käyttäviä on tämän tutkimuksen mukaan miesten joukossa 41%, naisten joukossa 27%. Ja sitten tuossa on vielä erikseen tuo humalahakuisesti alkoholia käyttävät. Nämä tiedot on käytännössä saatu Audit C-tyyppisillä kysymyksillä siinä kyselylomakkeessa, eli on kysytty, että kuinka usein käyttää alkoholia, kuinka paljon käyttää yhdellä kertaa ja kuinka usein käyttää sit yli kuusi annosta, vähintään kuusi annosta. Eli määriä ja sitä juomatapaa. Ja niiden avulla on sit saatu tietyt pisteet, joiden avulla nämä on sitten saatu nämä lukemat. Ja humalahakuisesti juovien osalta siihen on käytetty ainoastaan tuota yhtä kysymystä, joka liittyy siihen humalajuomiseen. Audit C:n osalta nyt täytyy sanoa, että se ei kartoita niitä haittoja, eli eikä myöskään mahdollista sitä ongelmakäytön jaottelua näihin eri muotoihin, mitä mä tuossa äsken hahmottelin edellä. Mini-interventio on sitten taas toimintaa, jossa tähän, joka on lyhyt alkoholiin liittyvä tämmöinen yksilöllinen neuvontakerta, jossa pyritään motivoiden siihen, että se asiakas tunnistaa ne oman riskikäyttönsä ja siitä seuranneet tai seuraavat haitat. Ja sen lisäksi siihen sitten asiakas pystyy määrittelemään tai määrittelee tavoitteen muuttaakseen tätä omaa alkoholin käyttöään.
Ja täytyy muistaa, että mini-interventio edellyttää aina sitä puheeksiottoa, ja siinä on apuna nuo strukturoidut kyselyt, joista äsken mä vilautin sitä Audit C:tä. Audit 10 on laajempi Audit-kysely, mutta sen lisäksi on myös sitten, voidaan käyttää potilaan haastattelua avoimien kysymysten avulla, voidaan hyödyntää kliinisiä tutkimuksia, laboratoriokokeita ja niin poispäin. Eli tämä muodostuu monesta eri asiasta, tämä käytännössä myöskin se puheeksiotto ja sen käytön kartoitus. Eli näin. Nyt me ollaan kartalla, että mistä me puhutaan. Ja miksi me sitten tehtäisiin tätä mini-interventiota? Käytännössähän Pia tuossa äsken kertoi tuosta alkoholin kulutuksen mahdollista noususta nyt tämän alkoholilain muutoksen myötä, tai mahdollisen muutoksen myötä, niin täällä on myös vaikutusta niihin riskikäyttäjiin. Itse asiassa on arvioitu, että tutkimusten mukaan alkoholiongelmakäyttö kasvaa kokonaiskulutusta nopeammin jopa. Ja on heitetty tämmöisiä arvioita, että jos alkoholin kulutus esimerkiksi kasvaisi nyt 30%, niin sitten ongelmakäyttäjien osuus kasvaisi sitten käytännössä, tai ongelmakäyttö kasvaa siinä samaan aikaan noin 50%. Eli se on huomattavasti isompi osuus se kasvu sitten siellä tässä porukassa, mistä me nyt puhutaan. Tässä on myös yksi näkökulma, eli kansantalouden näkökulmasta mini-interventio voi osaltaan ehkäistä myöskin tämän alkoholin aiheuttamaa syrjäytymistä työurilta. Tämä on nyt se esimerkki, mitä mä yritän tässä tuoda esille tämän kuvan avulla, joka on itse asiassa Paljärven et-kumppanien, joka mies Pia on yksi niistä kumppaneista tuossa eturivissä, niin tutki alkoholisyistä kuolleiden työllisyyttä ja vertasi sitä koko väestön työllisyyteen. Ja siinä havaittiin sitten se, että siellä nyt ensinnäkin katsottiin vuotta ennen näiden kahden ryhmän kuolemaa, että mikä heidän työllisyysasteensa oli, niin nämä alkoholisyistä kuolleet oli huomattavasti vähän harvemmin töissä. Niin työllisyysaste oli vajaa 30%, kun sitten taas tuossa toisessa ryhmässä koko väestössä se oli reilu 70%. Mutta sitten, kun katsottiin näitä kahta ryhmää taaksepäin heidän elämäänsä ennen sitä kuolemaa, kun mentiin 17 vuotta taaksepäin, niin havaittiin, että näiden kahden ryhmän työllisyysaste oli itse asiassa ihan sama. Et tässä nyt niin kun heitän pohdittavaksi, että mitä jos tässä vaiheessa oltaisiin siellä työelämässä, työterveyshuollossa otettu tämä asia puheeksi, eikä oltaisi päästetty tätä hommaa lipsahtamaan liian pitkälle. Et mini-interventio voi olla tässä yksi mahdollisuus. Mini-interventio on tutkimustehokas. Meillä on yli 50 mini-intervention tehoa selvittänyt tutkimusta maailmanlaajuisesti ja myös Suomesta. Ja siinä on todettu, että mini-intervention vaikutuksesta ainakin noin 10% riskikäyttäjistä tai alkoholia haitallisista käyttävistä siirtyy koko kohtuukäyttöön tai lopettaa kokonaan. Ja tämä hoitovaikutus säilyy noin 1-2 vuotta, eli sen takia sitä mini-interventiota kannattaa aina toistaa tietyin väliajoin. Ja on todettu myös, että tällä voidaan päästä kiinni myös siihen kuolleisuuteen. On myös kustannustehokkaaksi todettu. Suomessa on tehty arvio, että yksi mini-interventio kerta yhtä neuvontaa kohden käytetään noin 24-240 euroa, riippuen siitä, että kuinka laajasti sitä seulontaa toteutetaan. Sitten kun sitä verrataan siihen, että mitä ne kustannukset siellä hoidossa on, kun ne ongelmat kasvaa ja vaikeutuu, niin siellä esimerkiksi maksasiirto 100 000 euroa. Et siinä puhutaan jo ihan eri summista sitten. USA:ssa on myös tehty tutkimusta, jonka mukaan $1,000 sijoitus henkilökunnan mini-interventiokoulutuksiin tai työpanoksen lisäämiseen toi säästöjä kaiken kaikkiaan $5,600 edestä, kun sitten ne haitat väheni. Ja nyt ihan pari vuotta sitten OECD myöskin teki tutkimuksen, jossa totesi, tai tällaisen arvion, jossa teki sitten tällaista mallinnusta ja havaitsi siinä, tai totesi siinä myöskin tämän, että mini-intervention kustannus vaikuttava ja tehokas pitkällä tähtäimellä. Ja kehotti valtioita tarttumaan vahvasti toimeen tämän asian suhteen. Tämä on vahvasti esillä myös monissa niin kansainvälisissä, tässä on nyt kuin kansallisissakin politiikkaohjelmissa. Tässä on nyt WHO:n globaali alkoholistrategia, joissa mini-interventio on nostettu esiin, kuten myöskin Euroopan alueen alkoholiohjelmassa. Molemmissa niissä on otettu tämä yhdeksi keinoksi viedä
viedä tuota alkoholihaittojen vähentämistä eteenpäin. Toki siellä on muitakin keinoja, joista vahvasti nämä Pian edellä olevat olivat jo esillä, mutta tämä on yksi siellä paletissa. Vastaavasti Suomessa on nostettu esiin tämä ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmassa ja myöskin tuolla koti- ja vapaa-ajan tapaturmien ehkäisyn tavoiteohjelmassa. Ja siellä on korostettu nimenomaan sitä tapaturmapäivystyksissä tehtävän mini-intervention tärkeyttä. No, millaisia mahdollisuuksia meillä nyt sitten olisi edistää mini-interventiota eri palveluissa? Eli perusviesti on, että jos me halutaan varmistaa ne maksimaaliset vaikutukset, mitä tällä mini-interventiolla voi on, niin me ei voida ulkoistaa tätä pelkästään sinne alkoholiriippuvaisiin ja pelkästään erityispalveluihin, vaan se homma lähtee liikkeelle siitä, että me tarjotaan kaikille ensinnäkin sosiaali- ja terveyspalveluissa riittävästi tietoa siihen käyttöön liittyvistä riskeistä ja haitoista. Ja sitten siinä vaiheessa, kun sitä käyttö havaitaan olevan riskikäytön tai haitallisen käytön tasolla, niin peruspalveluiden tulisi ottaa se vastuu niin riskikäyttäjien ja haitallista alkoholia käyttävien mini-interventiosta. Eli siellä sen tulisi tapahtua. Tulevaisuudessa tämä tarkoittaisi, että tätä ei myöskään voisi ulkoistaa sitten sieltä sote-uudistuksen jälkeen myöskään sieltä peruspalveluista, vaan että jos tämä uudistus toteutuisi nyt tässä muodossaan, niin se tarkoittaisi, että mini-intervention tulisi olla suoran valinnan vapauden tai suoran valinnan sote-keskusten toimintaa. Eli sillä tasolla käytännössä. Ja sitten kun me mennään tässä nyt ongelmissa vaikeampaan suuntaan, eli sinne riippuvuuteen, niin tietysti me tarvitaan niitä erityistason palveluita. Ja siinä on sitten, tarvitaan tietysti omaa ammattitaitoa ja näin poispäin. Ja miettiä sitä kokonaisuutta, miten me saadaan se pelaamaan myöskin se mini-intervention ja tämän hoidon yhteys. Ja tämä mini-intervention ylipäätään sen pituus vaihtelee ja sisältö vaihtelee, peilaten sen asiakkaan tarpeita, mutta lyhimmillään se voi olla vain 5 minuuttia. Ja tärkeää on, että ne tavoitteet asetetaan ja myöskin niitä tavoitteita seurataan. Eli siitä me puhutaan, kun me puhutaan täällä peruspalveluissa tehtävästä työstä. Käytännössä mahdollisuus siihen puheeksiottoon ja mini-intervention on aina, kun sä kohtaat asiakkaan. Eli Suomessa on, ja muuallakin on vahvasti panostettu tähän perusterveydenhuollon ja työterveyshuollon rooliin tässä mini-interventiotyössä. Ja siihen on ollut laajoja kansallisia hankkeitakin. Ja nyt me ollaan vahvasti esimerkiksi tuossa ehkäisevän päihdetyön ohjelmassa otettu nyt esiin sitä, että ja myös tosiaan kansainvälisissä ohjelmissa, että niitä mahdollisuuksia on muuallakin. Ja myös hyödyntämätöntä potentiaalia on muualla. Et esimerkiksi tämä traumapäivystys tai sosiaalipalvelut, että niissä tämän asian pitäisi myöskin lähteä etenemään. Jos me hiukan katsotaan, että mikä se tilanne nyt on tämän mini-intervention ja puheeksioton suhteen peruspalveluissa, niin tässä on nyt TEA-viisari-tietoja siitä, että miten paljon terveyskeskuksen johto ilmoittaa, että heillä on käytössä näitä strukturoituja kyselyitä tähän liittyen. Käytännössä lääkärien vastaanotolla terveyskeskusjohtajat ilmoitti, että heillä on noin puolessa tapauksista on tämmöinen yhteinen kirjattu käytäntö näiden käyttöön. Ja sitten terveyden ja sairaanhoitajien vastaanotolla 75% oli tällaisia. Eli varsinkin tuolla terveyden ja sairaanhoitajien puolella näyttäisi niin kuin johdon mielestä tilanteen olevan jo aika hyvällä tasolla näiden mittareiden käytössä. Mutta tämä nyt tosiaan on johdon käsitys, ei vielä sit kuvaa sitä, että mitä siellä käytännössä tapahtuu sitten. Ja sitten kun me mennään, tämä nyt ei ole tosiaan kauhean tuore tutkimus, tästä ei ole viimeaikaista tutkimusta ja meillä ei ole myöskään rekistereitä, mistä me saataisiin tätä tietoa, niin kun selvitettiin yhden tämmöisen mini-interventiohankkeen terveyskeskuksissa käytön lisääntymistä 2002-2007, niin havaittiin, että käytännössä säännöllisesti potilaita neuvovien osuus kasvoi tämän hankkeen aikana ja samoin myös näitä ajoittain potilaita neuvovien osuus. Mutta että nuo osuudet on vielä kohtalaisen matalalla tasolla, mitä tulee sitten mini-interventioon. Että ei edelleenkään riittävä yleistä, mutta tämä on nyt tosiaan jo alkaa olla 10 vuotta vanha tieto. Työterveyshuollossa
asia on selvitetty 2010, että miten siellä on nämä käytössä. Ensinnäkin se, että kuinka moni kysyy säännöllisesti asiasta, niin terveystarkastusten osana noin 70% sairaanhoitokäynneillä huomattavasti harvempi, ja neuvontaa toteuttaa säännöllisesti noin 40%. Ja tämä on myöskin kysytty työterveyshuollon yksiköiltä, ei suoraan niiltä lääkäreiltä. Ja ehkäisevän päihdetyön ohjelma nyt tosiaan nostaa esiin se, että meidän pitäisi vahvistaa tätä riskikäytön ja haittojen varhaista tunnistamista ja tarjota myöskin tukea varhain. Ja siinä ihan keskeisessä osassa, että me nyt määritetään ne yhtenäiset palvelukohtaiset toimintakäytännöt tänne sote-palveluihin. Ja tässä tietysti sote-uudistus voi olla mahdollisuus, jos sinne nyt saadaan tätä pöhinää tämän suhteen aikaiseksi. Eli käytännössä meidän pitää miettiä, että miten palveluissa tunnistetaan varhain, miten meillä palveluissa hyödynnetään lyhytneuvontaa ja tarvittaessa motivoivaa lähestymistapaa, miten meillä palveluissa varmistetaan se jatkumo hoitoon ja tarvittaessa kuntoutukseen, vieroitukseen, ja miten sitten kirjataan nämä asiat ylös, jotta se henkilöstö pystyy, ammattilainen pystyy seuraamaan sen asiakkaan hyvinvointia ja jotta toisaalta se johto pystyy seuraamaan sen ennaltaehkäisevän työn yleisyyttä ja sitten myös ehkä vaikuttavuutta. Ja käytännössä tämä nyt tarkoittaa, että kussakin yksikössä pitäisi miettiä, että miten nämä mini-intervention askeleet meillä hoidetaan. Viedään osaksi sitä ihan arkityötä. Ja lisäksi siellä nyt kannattaa miettiä niissä yksiköissä, että miten hoidetaan se, että siellä myöskin niiden sote-ammattilaisten tukena, jotka tekee sitä mini-interventiota, olisi myöskin sitten saatavilla tällainen päihdeasioista vastaavan ammattilaisen tuki tarvittaessa. Ja myöskin tarvii pohtia sitä, että miten huomioidaan se, että nämä ilmiöt on vahvasti yhteenkietoutuvia. Ihmiset on kokonaisuuksia, että miten me voitaisiin vahvistaa sitä, että ihmisen hyvinvointia kokonaisuutena saadaan edistettyä. Että tulisiko esimerkiksi kartoittaa päihteiden ohella myös muita, tai siis alkoholin ohella myös muiden päihteiden käyttöä, tai esimerkiksi masentuneisuutta. Ja sitten nämä uudet areenat, joihin mä nyt menen seuraavaksi. Eli traumapäivystys ensimmäisenä. Eli meillä on tiedossa, että mitä enemmän alkoholia käytetään, niin sitä nopeammin tapaturmariski kasvaa. Tässä on yksi kuvio, missä on 3 tuntia ennen hoitoa edellyttävää tapaturmaa joudun alkoholin määrä suhteessa sen loukkaantumisen todennäköisyyteen. Ja tästä nyt nähdään se, että käytännössä siellä se todennäköisyys kasvaa jo ihan muutamilla annoksilla hiukan, mutta mitä enemmän juodaan, niin sitä todennäköisempää se on. Ja Suomesta nyt on, ei ole tosiaan rekisteritietoja siitä, että kuinka yleistä esimerkiksi tapaturma potilailla alkoholin käyttö on, mutta että on muutamia yksittäistutkimuksia, joissa esimerkiksi nyt on todettu Etelä-Suomessa yhden erikoissairaanhoidon yksikön ensiapuasemalla ja terveyskeskuksen päivystyspoliklinikalla, että potilaista noin 43% oli päihtyneitä. Eli merkittävä kuorma sinne sille puolelle. Ja usein tämä päivystyspotilaan akuutti hoito, esimerkiksi anestesiatapauksissa, niin se edellyttää sitä, että se päihtymys selvitetään luotettavasti. Eli se on yksi syy, minkä takia tätä alkoholin käyttöä tulisi selvittää siellä päivystystilanteessa. Ja tämä mini-interventio, se, että se tehdään kaikille päihtyneille loukkaantuneille, niin siinä on sellainen ajatus takana, että siellä joukossa on paljon sellaisia alkoholin käyttöjä, on paljon runsaasti alkoholia käyttäviä ja on mukana myös sit sellaisia, joilla on joko ilmeisiä tai piileviä tämän alkoholin käyttöhäiriöiden kirjo. Osalla on, tämä saattaa olla ainoa kontakti terveydenhuoltoon. He ei ole työterveyshuollon piirissä, he ei ole minkään muukaan vakituisen terveydenhuoltopalvelun piirissä. Ja myöskin tämä on niin kuin yksi mahdollisuus, siellä on paljon tapaturmauusioita, niin myöskin mahdollisuus viedä sitä hoito-ohjausta eteenpäin. Muistettava on, että valtaosa näistä tapaturmapotilaista suhtautuu myönteisesti siihen, että tätä asiaa otetaan puheeksi ja heitä neuvotaan. Ja myöskin yksi, minkä takia mikä tätä on tärkeää tehdä traumapäivystyksessä, niin myöskin se antaa paremman kuvan siitä, että mitä siellä itse asiassa tapaturmaa ennen on tapahtunut. Ja myöskin siitä alkoholiosuudesta. Ja se ainoastaan onnistuu, että sitä myöskin kirjataan systemaattisesti siellä päivystys.
tilanteissa. Eli saadaan parempaa tietoa siitä, että mikä on se meidän potilasjoukko, joka tätä palvelua käyttää, ja miten mahdollisesti niitä riskejä sitten voitais tunnistaa ja myöskin ehkäistä. Ja WHO:lla on olemassa tietyt koodit, joihin tavallaan näitä voidaan nyt sitten myöskin kirjata. Se lyhyesti näin, miksi. Mutta sitten, että mitkä tekijät sitten edistää tätä asiaa. Mulla on vielä 5 minuuttia, aina niin hyvä aikaa. Ensinnäkin tärkeää on, että tätä asiaa tietoisesti tuetaan terveyspolitiikassa. Eli tiedostetaan se, että niiden, paitsi ne alkoholiehtoisten tapaturmien kustannukset, niin myöskin ne ehkäisyn mahdollisuudet siellä päivystyspoliklinikoilla. Ja että on olemassa soveltuvia toimintamalleja ja toimivia palveluiden kokonaisuuksia. Nämä mietitään oikeasti siellä kunkin ensiapu- ja päivystyspalvelun luonteeseen ja resurssoihin soveltaen. Luodaan sinne omat toimintamallit ja kirjaamistavat. Ja on tietyt mallit, joilla ohjataan palveluihin eteenpäin ja myöskin hyödynnetään sitä erityispalveluiden konsultointitukea. Ja seuraamista tietysti aina se myöskin edistää tämän käyttöä. Ei voida vähätellä sitä, että henkilöstön tiedoilla, taidoilla ja apuvälineillä on tietysti hirvittävän iso merkitys. Että henkilöstöllä pitäisi olla ymmärrys tästä ilmiöstä, pitäisi olla ne seulonnan ja neuvonnan vaikuttavuudesta myöskin tietoa ja myöskin hallussa ne sitten ne itse menetelmät, niin mini-interventio kuin motivoiva haastattelunkin keinot. Näin, se päivystyspuolelta ja siirrytään sitten sosiaalityön puolelle. No miksi aikuissosiaalityössä? Tämä on lupaava ja otollinen ympäristö mini-interventioiden toteuttamiselle. Siellä kohdataan laajasti näitä ongelmakäyttäjiä, ongelmat on usein monisyisiä. Ja myöskin heillä on sellaista ammattitaitoa, jota tässä tavallaan puheeksi tuossa tarvitaan. Eli ymmärtää, että on moniongelmaisuutta ja heillä on myös vuorovaikutus- ja motivointitaitoja. Eli siellä nyt sitten käytännössä on mahdollisuuksia, kuten muuallakin, aina kun asiakasta kohdataan, esimerkiksi kun tuetaan työllisyyttä tai tarjotaan apua taloudenhallintaan tai asumiseen. Eli se voi olla osa laajempaa tilannearviota siellä sosiaalipuolella. Tärkeää on, että sitä puheeksi ottaa ei tulkita epäilyn ilmaisuksi eikä leimata sillä tavalla, vaan sen takia sitä tehtäisiin kaikilta osana tätä tilannearviota. Puheeksioton tapa pitää löytää tietysti kaikille omansa, että mikä soveltuu omaan suuhun. Avoimet kysymykset on tärkeitä ja tavoitteena on se, että siitä tulee myönteinen vuorovaikutussuhde. Ja tärkeää on, että myöskin ne sovitaan siellä toimipisteessä, että miten sitä hoitoon ohjausta sitten tehdään ja kirjataan ne tiedot. Ammattilaisille on tukea tarjolla. Ensinnäkin nyt mainostan vielä käypähoitosuosituksia, eli alkoholin käytön riskitasot, ne käytännössä mitä on nyt käypähoitosuosituksissa uusissa otettu vähän muokkauksen kohteeksi, niin siellä on nyt, se tukee väestöviestintää ja käytännössä neuvontaa. Siellä on nyt 3 tasoa, vähäinen, kohtalainen ja korkea riski, ja kyse ei missään nimessä ole mistään turvarajoista tai turvatasoista, mutta että tuolla kun me mennään tuolle punaiselle tasolle, niin se viimeistään on ammattilaiselle sellainen hälytysraja. Että viimeistään tuossa vaiheessa tulisi puuttua. Tätä asiaa edistetään myös tulevassa sote-uudistuksessa, eli maakuntien HYTE-kertoimeen, joka on tällainen terveyden edistämisen porkkana ja valtionohjauksen keino, niin sinne on otettu esiin yhdeksi muuttujaksi tai suunniteltu mahdollisesti tätä alkoholin käytön mini-intervention toteuttamista, kun siihen juomiseen liittyy haitta tai haittariski. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että nyt siellä maakunnissa, kun tätä toimintaa lähdetään sinne viemään, niin kannattaa aktivoitua nyt sen kirjaamisen suhteen. Eli kirjata nyt ne audit-testit sinne, niiden pisteet järjestelmiin ja sit toisaalta käyttää myös näitä SPAT-koodeja, joissa sitä mini-interventiota seurataan. THL on paljon materiaalia tarjolla myös muilla kumppaneilla. THL on tuottanut esimerkiksi tiede- ja toimikortit alkoholin terveysriskeistä. Meillä on kohtalaisen viime syksynä julkaistut uunituoreet puheeksiottoverkkosivut, josta löytyy työkaluja, ammattilaisten vinkkivideoita ja kokemusasiantuntijan äänikin kuullaan siellä. Meillä on
johdolle suunnattua tietoa aikuissosiaalityön mini-interventiosta, miten sitä, miksi se kannattaa ottaa käyttöön. Sitten myöskin sille puolelle ihan ammattilaisille omaa materiaalia. Ihan uunituore, muutaman viikon takainen, mielenterveys- ja päihdetyön menetelmät, opiskeluterveydenhuollossa materiaali on myös ilmestynyt juuri. Ja on siihen itse neuvontaan, on alkoholin käytön päiväkirjaa ja esitettä ja koulutustakin, mutta se on A-klinikkasäätiön, eli mutta ilmainen koulutus, että kannattaa todella hyödyntää niitä olemassa olevia. Kiitoksia. Kiitos Jaana todella kattavasta tietopaketista. Ja olen vielä hetki siellä, niin otetaan tänne muutama kysymys. Eli onko tietoa, miten luotettavaa alkoholin käytön, todennäköisesti tuossa tarkoitetaan alkoholin käytön raportointi on, kun tätä mini-interventiota toteutetaan, että onko tutkimuksia, miten rehellisesti kyselyihin vastataan esimerkiksi päivystyskäynnin yhteydessä? Eli nyt varmaan tarkoitetaan audit-C-tä tai audit-testiä ehkä. Eli siis käytännössä on todettu, että audit-testi, eli tämä 10 kysymyksen audit-testi nappaa kiinni, jos sieltä tulee 8 nämä riskipisteet, niin se on noin 80% niistä, jotka saa sen riskipisteen, niin on oikeasti sitten näitä riskikäyttäjiä. Eli siellä on 20% saattaa olla niin kuin NS-virheellisiä, positiivisia. Mutta että sen takia sitä just pitää sitten myöskin keskustellen käydä läpi, eli ei pelkästään siihen yhteen testiin, vaan lähteä sitten purkamaan sitä tilannetta. Entäs kuinka moni aliarvioi? No siitä nyt, onko Pialla tietoa aliarvioinnista? Nyt mä en osaa sanoa. Siitähän on jotain ylipäätään tutkimuksissa, mutta mä en tiedä tämmöisessä potilaskontaktissa. Ainakin tiedetään, että näissä epidemiologisissa kyselyissä aina ihmiset aliarvioista omaa alkoholin käyttöään, niin kuin jopa puolella keskimäärin, että kyselyt kattaa vain puolet tai alle kaikesta alkoholin käytöstä, mutta että siitä, että tiedetään vähemmän, että mistä se johtuu, että kuinka paljon ne suurkuluttajat vaan ei osallistu näihin kyselyihin ja kuinka paljon ne, jotka vastaa, niin sitten vastaa liian vähän. Ja vähän sama varmaan on siellä potilasaineistossa, että ainakin osittain ihmiset niin kuin joko tietoisesti vähän kaunistelevat kysyjälle, antavat ruusuisemman kuvan kuin mitä pitäisi, ja sitten ehkä unohtavat myös, että itselleenkin on tavallaan myyty semmoinen parempi kuva. Mutta varmaan sitä suuremmalla syyllä, jos joku testistä kiinni jää, niin on syytä puuttua. Niin, näin juuri. Ja sitten myöskin siinä on, sen takia siinä on tarkkoja kysymyksiä, esimerkiksi alkoholi, että lähdetään tyypittämään, mitä alkoholijuomaa sä oot juonut, ja tarkemmin lähdetään sitä kautta, koska siitä pääsee ehkä paremmin kiinni siihen. No toinen kysymys. Joskus työterveyshuollossa havaitaan asiakkailla alkoholiin liittyviä ongelmia, joita kuitenkin työpaikalla vähätellään. Silloin terveydenhuollon on vaikea yksin puuttua. Miten työnantajapuolta pitäisi tukea ja kannustaa asioihin puuttumisessa? Tämä on tosi hyvä kysymys. Eli myöskin tässä nyt käytännössä työpaikkojen päihdeohjelmat on semmoinen keskeinen keino, jossa pitäisi sopia ne toimintatavat tällaisissa tilanteissa ja nostaa sieltä näitä tavallaan esiin. Eli kannustaisin niiden päihdeohjelmien tekoon ja sitä kautta viemään asiaa eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia paljon, Jaana.